Kallisarvoisat suomalaiset, tämä on kirje Suomelle liittyen juuri olleeseen Kenian Nakurun Menenkain kolmosen näkemäämme superhistorialliseen herran vierailuun. Ja mitä uutta ilmestystä olemme juuri saaneet Jeesus on Herra -radion kautta. Nimeni on Anna Anttila ja olen Suomen parannuksen teon ja pyhyyden palvelustyön piispa. Ja tervetuloa mukaan tähän ohjelmaan. Olemme nähneet, että nämä ovat Herran enkeleitä ja kolme taivaallista sotajoukkoa, jotka näimme palveleman ja saarnaavan juuri päättyneissä Super Grand Mega -loisteliaissa herätys kokouksessa Kenian Menengaissa. Ja he vaeltavat itse Herran kanssa, jotka näette myös ensimmäisen Mooseksen kirjan luvun 19 jakeessa 1. Nämä pyhät taivaan enkelit vaeltavat hyvin lähellä Isä Jumalaa Jehova Jahvea. Kun he tulivat alas, niin he toivat mukanaan Isä Jumalan Jehova Jahven taivaan vierailun. Jumalan pyhät enkelit saarnaavat juuri nyt maailmassa mitä shokeraavimmalla ja historiallisimmalla tavalla. Olemme nähneet, kuinka he tulevat maailmaan suorittamaan Jumalan tehtävää. Ja he vaeltavat hyvin lähellä kaikkivaltiasta Isä Jumalaa. Nämä ovat itse Isä Jumalan pyhät enkelit. Malakia 4, jakeet 5-6 sanoo: katso, minä lähetän teille profeetta Eliaan ennen kuin tulee Herran päivä, se suuri ja peljättävä. Ja hän on kääntävä jälleen isien sydämet lasten puoleen ja lasten sydämet heidän isiensä puoleen, etten minä tulisi ja löysi maata, vihkisi sitä tuhon omaksi. Joten kalliit ihmiset, kun luemme tämän sanan paikan, niin näemme, kuinka kaikki valtias Jumala lupasi lähettää meille Eliaan, joka on itse asiassa Jumalan enkeli. Näemme, kuinka he operoivat Jumalan Jehova Jahven kanssa vaeltaen hyvin läheisesti ja tyrmistyttävällä tavalla Herran kanssa. Emme tienneet, että kaikki valtias Isä Jumala lupasi lähettää voimallisimman, peljättävimmän Jumalan profeetta Eliaan, että Elia olisi itse asiassa Jumalan peljättävä enkeli, taivaan enkeli, joka saarnaa tälle sukupolvelle. Voimme lukea Raamatusta, kuinka kun ensimmäistä kertaa Elia tuli, niin ihmiset eivät tienneet, mistä hän on kotoisin, mistä hän on tullut. Herra Jumala Jahve on tehnyt hyvin selväksi, että itse taivaan enkelit saarnaavat nyt tälle sukupolvelle. Nämä ovat kirkkauden pyhät kerubit, Herran läsnäolon kerubit ja korkeimman luokan enkelit. Näemme Jumalan kirkkauden osoittavan heihin Jumalan peljättävän pilven asettuvan heidän ylleen sanoen, että nämä ovat Jumalan kirkkauden kerubit. Näemme, kuinka Herra kaikki valtias paljastaa meille taivaan salaisuuksia liittyen taivaan paraikaa meneillään olevaan vierailuun maailmassa. Elia, Raamatun luvatuin Israelin profeetta, on itse asiassa taivaan enkeli. Voimme lukea Raamatusta, kun hän ekaa kertaa ilmestyi Dispeniin, niin emme tienneet, mistä hän tulee, ja hän ei koskaan nähnyt kuolemaa. Hänet otettiin tulivaunuissa ylös taivaaseen. Israel kutsui häntä Jumalan läsnäolon enkeliksi. Ainoastaan Herran kirkkauden kerubit voivat kestää Jumalan saavuttamatonta ja sietämätöntä pyhää kirkkautta.
ja nyt he ovat täällä suorittamassa Jumalan tehtävää. Herra paljastaa taivaan salaisuuksia näyttämällä heidät kolme saarnaamassa meille 9. kansainvälisessä pastorien ja evankeliumin saarnaajien konferenssissa, paljastaen, että Elia, peljättävä Israelin profeetta, on itse asiassa taivaan enkeli. Elia on lähetetty tälle sukupolvelle valmistamaan tien Messiaan loistelijalle tulemukselle. Rakkaat suomalaiset kuuntelijat, Menenkai kolmessa näimme, kuinka Jumala teki kolmeksi palvelijansa, ja se on hyvin selvää, että nämä megaprofeetat ovat Jumalan taivaallista joukkoa. Peljättävä Jumalan pilvi osoitti heihin alttarilla. Ne kaksi kävelivät Nakurun alttarilla konferenssissa, ja alusta saakka olemme nähneet halki Raamatun, kuten 1. Mooseksen kirja luku 19 ja 1, että nämä kaksi enkeliä olivat Herran kanssa ja vaelsivat hyvin, hyvin lähellä Herraa, suorittain Herran Jumalan agendaa. 1. Mooseksen kirja luku 19 ja 1 sanoo, kun enkelit saapuivat illan suussa Sodomaan, oli Loot istumassa kaupungin portin aukiolla. Heidän nähdessään hän nousi, meni heitä vastaan, heittäytyi kasvoilleen maahan. Joten se on todella hämmästyttävää, kuinka Jumala operoi heidän kanssaan, vaeltaen pyhien enkeliensä kanssa livenä ja osoittain pyhimmän, valkoisimman pilarinsa heihin ja sallien meidän nauhoittaa sen kameroillamme. Tiedämme, että enkelit ovat näkymättömiä. Enkelien rooli on suojella Jumalan ihmisiä. Nämä kaksi pyhää mega Herran enkeliä ovat tulleet suojelemaan Kristuksen seurakuntaa, jotta seurakunta voi mennä turvallisesti sisälle Jumalan loisteliaaseen iankaikkiseen valtakuntaan. Malakian kirjassa Jumala lupasi lähettää Eliaan. Näemme Raamatun sanovan, että Elia tulisi ennen Herran peljättävää päivää valmistamaan tien Messialle. Joten, siunatut kuuntelijat, nyt tiedämme, että Elia, voimallisin Herran profeetta, on itse asiassa taivaan enkeli. Heidän toinen roolinsa on suorittaa Jumalan tehtävää ja agendaa, johdattaen tätä sukupolvea Jumalan loisteliaaseen valtakuntaan. Nyt syntiset silmämme ovat nähneet pyhät taivaan enkelit. Itse Isä Jumala kävelee ja vaeltaa heidän kanssaan. Danielin kirja luku 6 ja 23. Luetaan Daniel 6 ja 23. Ja Raamattu sanoo. Minun Jumalani on lähettänyt enkelinsä ja sulkenut jalopeuran kidat, niin etteivät ne ole minua vahingoittaneet, sillä minut on havaittu nuhteettomaksi hänen edessänsä, enkä minä ole sinuakaan vastaan kuningas rikosta tehnyt. Herra on lähettänyt enkelinsä vapauttamaan hänen kansansa pulasta ja suojelemaan Jumalan ihmisiä, antamalla heille turvallisen sisäänpääsyn taivaaseen. Tämä on peljättävää aikaa, johon olemme astuneet Kristuksen seurakuntana. Ja eivät kaikki enkelit voi edes katsella ja kestää Jumalan kirkkautta. Olemme eläneet nähdäksemme ja jopa kuvanneet ikuisuuden enkelit saarnaamassa tälle sukupolvelle. Kuinka meidän sitten tulisi valmistautua ja käyttäytyä heidän ympärillään? Herra kaikki valtias Jumala tekee tämän tarkoituksen mukaisesti valmistaakseen tämän sukupolven taivaan iankaikkista valtakuntaa varten. Nämä enkelit ovat hyvin, hyvin pyhiä. Näet, kuinka he vaeltavat hyvin läheisesti Isä Jumalan, Jehova Jahven kanssa tänä aikakautena 2000-luvulla. Hyvin shokeraavaa.
Herra Jumala on erottanut heidät muista tämän maailman asukkaista, kävellen ja operoiden itse heidän kanssaan, kaikkien kansakuntien silmien edessä. Emme ole nähneet tällaista edes Raamatussa. Kallis arvoisat kuuntelijat, kaikki valtias taivaan Jumala lupasi lähettää suuren profeetta Eliaan valmistamaan tien Messiaan loistelijalle tulemukselle. Ja näemme heidät kommunikoimassa Isä Jumalan kanssa kuin ystävä ystävän kanssa. Menenkaissa 110 eekkerin alueella oli valtameri ihmisiä, miljoonia ihmisiä ja kokoukset tulivat livenä TV:n ja netin kautta. Isä Jumala osoitti peljättävän pilarinsa taivaasta saakka. Ja emme tiedä kuinka kaukana taivas on. Tämä kertoo kuinka pyhiä he ovat ja kuinka läheinen suhde heillä on itse kaikki valtiaan Herran Jumalan kanssa. Keitä nämä ovat, jotka kävelevät keskuudessamme? Ja tiedämme, että Jumalan enkelit ovat luokiteltu korkeimpiin ja alhaisimpiin enkeleihin. Nämä ovat Jumalan korkeimpia enkeleitä, kirkkauden kerupeja. Sillä Jumalan kirkkaus osoittaa heihin ja Isä Jumala osoittaa meille, että heidät on taivas lähettänyt valmistamaan meidät ikuisuuden loisteliaaseen valtakuntaan. He julistavat pyhyyden ja vanhurskauden standardia Kristuksen seurakunnalle. Ja me näimme, kuinka Herra Jehova Jahve jälleen paljasti heidät niissä vierailuissa, jotka katsoimme viime sunnuntaina Herran alttareilla maailmanlaajuisesti. He puhuivat ennalta, mitä tulisi tapahtumaan, ja sitten näimme näiden profetioiden sanatarkan täyttymyksen. Emme ole koskaan olleet ennen tällä tiellä. Jumalan pilvi on itse Isä Jumalan läsnäolon manifestaatio. Joten siunatut ihmiset, se on hyvin shokeraava, että Jumala tulee itse taivaasta ja asettuu sen teltan ylle, jossa ne Herran kaksi megaprofeettaa saarnaavat. Isä Jumala laskeutuu vertikaalisesti, alas yli tunniksi ja sitten nousten ylös taivaaseen vertikaalisesti. Näemme, kuinka he ovat yhteydessä Jumalan kanssa kuin ystävä ystävän kanssa. Ei ihmekään, että ilmestyskirja luku 11 jae 3 sanoo, että minä annan kahdelle todistajalleni voiman. Heillä on voima kutsua Isä Jumala alas taivaasta vierailemaan. Keitä nämä ovat, jotka kävelevät keskuudessamme? Jumalan enkelit ovat tulleet asuttamaan maailmaa. He ovat tulleet Jumalan auktoriteetissa ja voimassa ja kirkkaudessa. Ja tämä ei ole vitsi. Mitä tämä on? Mitä olemme eläneet nähdäksemme? Olemme eläneet nähdäksemme heidät, jotka vierailivat Abrahamin kanssa, Abrahamin luona, ensimmäisessä Mooseksen kirjan luvussa 18. Ja apostoli Johannes näki heidät jo kaukaa, mutta hänelle ei annettu tätä etuoikeutta kuin tälle sukupolvelle, joka on elänyt nähdäkseen taivaan kolme ikuisuuden sotajoukkoa saarnaamassa tälle sukupolvelle. Hyvin peljättävää, shokeraavaa ja ihmeellistä. Siunatut kuuntelijat, Herra Isä Jumala kaikki valtias on tullut paljastamaan hänen kolme taivaallista sotajoukkoaan. Emme ymmärtäneet, että Isä Jumala lähettäisi hänen enkelinsä, kun luimme Malakian kirjaa. Isä Jumalan peljättävä, shokeraava, mega taivaan vierailu on juuri iskenyt maailmaan, rakkaat suomalaiset. Ja tarkastellaan seuraavaksi taivaan sotajoukkojen ominaisuuspiirteitä, joita ovat muun muassa seuraavat asiat.
Herran enkelit ovat fyysisesti suurempia kuin me ihmiset. Herran enkelit voivat mennä ovien ja ikkunoiden läpi. He eivät ole rajoitettuja ajassa tai tilassa. Ei ihme, että näemme heidät liikkumassa väkijoukon yllä. He voivat ilmestyä näkymättöminä tai näkyväisinä. He voivat ilmestyä ja hävitä miten haluavat. He pystyvät näkemään pidemmälle kuin mihin me näemme. He ovat hyvin älykkäitä ja hyvin viisaita. Toinen Samuelin kirja luku 14 ja 20 sanoo. Toinen Samuelin kirja luku 14 ja 20 sanoo. Hän teki tällä tavoin tuodakseen esiin toisen puolen asiasta. Mutta Herrani on viisas kuin Jumalan enkeli ja ymmärtää kaiken, mitä maan päällä tapahtuu. Joten taivaan enkelit ovat hyvin älykkäitä ja hyvin viisaita. He tietävät ennakolta asioita ennen kuin ne tapahtuvat. He puhuvat meille asioista, jotka tulevat tapahtumaan tulevaisuudessa. Aivan kuten he antoivat profetian 13 vuotta aikaisemmin ennen kuin neutron tähdet yhteen törmäsivät. He tietävät jopa, mitä ihmiset ajattelevat ja kaiken, mitä maan päällä tapahtuu. Rakkaat ihmiset, on parempi, että tiedämme nämä asiat, sillä olemme heidän kanssaan tekemisissä. Taivaan sotajoukot ovat loisteliaita, sillä he kantavat Isä Jumalan kirkkautta. Isä Jumalan kirkkaus asettuu heidän ylleen. Olemme nähneet, kuinka Herran Isä Jumalan kirkkaus virtasi heidän käsistään ja jaloistaan Helsingissä. Kun he olivat täysin Jumalan kirkkauden peittämiä, Helsingin historiallisessa parantumiskokouksessa ja myös Nairobissa pyhitysseremoniassa. Herra sanoi, että nämä ovat itse Herran Jehova Jahven kirkkauden kantajia. Markus 8, jae 38. Siunatut ihmiset, Markus 8, jae 38 sanoo, joka tämän uskottoman ja syntisen sukupolven keskellä häpeää minua ja minun sanojani, sitä on ihmisen poika häpeävä, kun hän tulee isänsä kirkkaudessa pyhien enkelien kanssa. Herran enkelit ovat pyhiä. Monessa sanan paikassa Herra sanoi, että olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Ilman pyhyyttä ei kukaan ole näkevä Herraa. He tulevat siis pyhän Jumalan lähettäminä. He ovat pyhiä ja he julistavat jatkuvasti pyhyyttä ja nuhtelevat syntiä. Herran enkelit ovat Herran Isä Jumalan palvelijoita ja avustajia. Matteus 4:11 sanoo. Silloin paholainen jätti Jeesuksen rauhaan ja hänen luokseen tuli enkeleitä, jotka palvelivat häntä. He ovat siis Herran Isä Jumalan itsensä palvelijoita ja avustajia. Herran enkelit, taivaallinen sotajoukko, on kuolemattomia. He kantavat Herran Jahven kuolemattomuutta. Toinen Tessalonikalaiskirja luku 1 jakeet 7-10 sanoo. Ja antaa teille, joita ahdisetaan, levon yhdessä meidän kanssamme. Kun Herra Jeesus ilmestyy taivaasta voimansa enkelien kanssa, tulen liekissä ja kostaa niille, jotka eivät tunne Jumalaa, eivätkö ole kuuliaisia meidän Herramme Jeesuksen evankeliumille. Heitä kohtaa silloin rangaistukseksi iankaikkinen kadotus Herran kasvoista ja hänen voimansa kirkkaudesta, kun hän sinä päivänä tulee, että hän kirkastuisi pyhissänsä ja olisi ihmeteltävä kaikissa uskovissa, sillä te olette uskoneet meidän todistuksemme. Siunatut ihmiset, rakkaat suomalaiset kuuntelijat,
taivaan enkelit ovat todella valtavia, väkeviä ja voimallisia. Tuomareiden kirja luku 13 ja 6 sanoo: Niin vaimo meni ja sanoi miehelleen näin: Jumalan mies tuli minun luokseni. Hän oli näöltään niin kuin Jumalan enkeli, hyvin peljättävä. En kysynyt häneltä, että mistä hän oli, eikä hän ilmaissut minulle nimeänsä. He ovat siis mahtavia, he ovat väkeviä, he ovat peljättäviä ja heillä on suuri auktoriteetti. Ilmestyskirja luku 18 jakeet 1-2. Rakkaat kuuntelijat, ilmestyskirja luku 18 jakeet 1-2. Sen jälkeen minä näin tulevan taivaasta alas erään toisen enkelin, jolla oli suuri valta, ja maa valkeni hänen kirkkaudestaan, ja hän huusi voimallisella äänellä. Herran enkelit ovat siis väkeviä, voimallisia, kirkkaita ja heillä on valtava auktoriteetti. Joten siunatut suomalaiset kuuntelijat, halusin vain tuoda teille tässä lyhyessä kirjeessä ilmestystä juuri näkemästämme väkevästä, superhistoriallisesta vierailusta, Herran vierailusta, joka tapahtui juuri Kenian Nakurun menenkaissa. Kiitos, että olet kuulolla. Herran siunausta.